Tällä videolla mennään tallalle ja vähän selvitellään, että mitä hän on miehiään. Tässä on meikä mandoliini menossa tosi kiireellä junaan, koska mä myöhästyin mun ekasta junasta, koska herätyskellon herätykset ei toimi ihmisen herättämiseen. Jouduin ostamaan vittu niinku 2 menolippua sinne. Vähän harmittaa oikeesti, että niinku maksoin tuplat sitten enemmän siitä. Mutta tässä kohtaa mä oon Toijalassa. Shoutout kaikille Toijalan vahvistuksille. Tässä meikäläinen on taas Riihimäellä. Riihimäestä mulla ei oikein mitään sanottavaa, siellä ei oikein asu ketään. Se on vaan semmonen paikka, missä aina vaihdetaan junaa. Ja tässä meikäläinen on ihanalla Tikkurilan asemalla. Mä oon jostain syystä tullut huomattavasti useammin tonne Tiksin asemalle, kun mä oisin ikinä halunnut. Tikkurila type beat. Tikkurila type beat. Siellä on muuta, hei. Tänään hei. Siellä niin. Taputtelin sieltä pientä juustoa siinä niinku alareunasta, etsä. Sit kun mä painelin sitä juustoa, niin sit sen ei ilmesty sanoa, sitten niin kirjaimet niinku siihen ja... Mitä sä Heikki veikkaat, että millainen talla on? Mä en kyllä tiedä, toi on kyllä paha. Ahkera, reipas. No en kyllä tiedä, ahkera, reipas. Komee, hyvä panee. Aika herrasmieheltähän se vaikuttaa. Siis sehän on Suomen Stanley Kubrick, joka ohjasi hohtoelokuva. Jep. Mä veikkaan, että talla on 175 senttiä pitkä, painaa about 75 kiloa. Ja komea ja hyvä panee ja... Siitähän oli mitään se yks kriisotti, missä jode, missä naiset kehu sitä. Kui kuuma yep. Se talla on. Halo? En mä halua ostaa sut mitään. Halo. Moi, ois Juso tässä. Me ollaan tässä Alovella nyt. Ei, joku sieltä tullu. Onks talla? Ei jumalauta. Tämä on oikea osoite. Päivää. Morjens. Päivää. Joo. Päästiin perille. Heikki, mukava tuota. Okei, joo. Sakke, toivinkuvaajana tässä. Aha, okei. Kyllä, mä oon tämmösenä varajuontajana täällä paikalla. No niin, sulle kanssa paita. Okei. Aha, kiitos. Tää on tää niinku maksimisetupit oikeesti. Tää on maksimum air. Tietokoneisiin ei tarvii mitään koteloa tai mitään. Ei, säästää, katsotaan. Terve tallan katsojat. Ollaan päässyt tosiaan perille tänne. Matka oli niinku vanhemmat kuvailijat aina kotimatkaa, eli ylämäkeä molempiin suuntiin ja... Inception. Ja me hiihdettiin siellä umpihangessa 50 kilsaa. Ai niin, katsotaan. Avataan tää. Unboxaus. Joo, unboxaus. T-paita. Jaha, mä taisin jo arvata näin jo otsasta miksi. Laitetaan se nyt täällä. Suoraan. Joo. Videota varten. Joo, tää on. Se on hyvä. Se on sopiva. Sopii kun nenä päähän. Juu. Se on. Arvoisena. On se 5/5. Kyllä. Mulla näitäkin on täällä jo kertynyt. Pian koko elokuva. Tää on yks, onkohan se. Mä en oo ihan varma kuka näitä lähettelee, mutta tulee aina tasaisin väliä. No. Näitä. Pian koko elokuva. Jokainen elokuva tulee tästä jo. Oho, vitsi, näitä on 10. Oliko sulla vielä lisää näitä tölkkiä, kun sä oot tehnyt monta videota? No, mä oon osa heittänyt pois. Mä otin vaan nää kaikki hienoimmat. Niin. Joo. Että tossa on ne top 10 tai top 50 varmaan. Löytyy Skiberes. Joo, Skiberes. Löytyy ja sitten löytyy George Soros ilotulitteita. Ja vanhuus, kun tulee, niin sit pitää olla lasitkin. En mä näe niinku esimerkiksi tosta noin, niin en mä saa selvä oikeestaan. Ei tule vanhuus yksin. Ei. Äijä, mitä sä teit sille? Mä varastin tän. Äijä, siis ihan oikeasti. Älkää ikinä tehkö tälleen toisten juomille. Mä en osaa juoda tästä, jos tässä ei oo tätä täviä paikalla. Se kuuluu ottaa. Ei kuulu, äijä. Mä en osaa juoda tästä, jos tässä ei oo tätä. Vihdin uutiset. Uhuh. Hylätyt autot vievät kunnan resursseja. Mitä aiot tehdä vammaispalvelujen ongelmien suhteen? No valitettavasti mä en kyllä voi tehdä niiden suhteen Vihdissä paljon. Tää voi toimia nyt mikrofonina. Miksi pitää aina olla niin hienot asetelmat? Niin kuin esimerkiksi kakkokassissa voi vaihtaa. Mä oon jonkun muun kakkokassin kattonut, niin ne ei oo edes kuva-alalla ne tuotteet. Ne ottaa, joo, ostin.
ostin kiffareita, sitten laittaa sen niin kuin tälleen. Niin. Se ei edes näy koko videolla. Niin. Mä haluan, että ne on kunnolla siinä. Kyllä, ne näkyy silleen niin niin. Selvästi ja sitten siitä näkee niin kuin videon lopussakin no. Vaikka. Että niin, juu. Olet monen ihmisen lempitubettaja. Miltä tuntuu se fakta, että tuot iloa ja viihdettä monen ihmisen elämään? Kiitos tauon. Ihan, sehän on hyvä tietysti. Jos... Mulla on kyllä vähän semmonen, tietysti kun ne on vähän omalaatuisia ne videot, niin välillä mä mietin, että trollaaks ne vaan. Mm. Et mä en oo ihan ainoa. Varmaan, mutta kyllä niitä ilmeisesti sitten ihan oikeasti katsotaan. Kyllähän niitä oikeasti. Niin. Sitten kun on se inspis vai nyt on ollut, ei ole ollut inspis aika. Et nyt on vähän semmosia, ei ole nyt se paras inspis ollut nyt, mutta sitten kun se tulee, niin kyllä ne... Kyllä se on aina niinku silleen, se vähän vaihtelee. Kyllä se aina sitten inspiraatio välillä. Niin. Mä oon oikeesti vaan delegoinut tän videon tekemisen, mä vaan istun tässä. Jep, juu, mä istun täällä. Joo, tässä kahvina vaan. Seuraavaksi kysymyksen, mikä toimii teille molemmille. Katsotaas. Mites? Näin se olis tullut, kun sä löit sillä ihmeen puupallalla siitä jäätä, niin sehän oli PewDiePienkin videolla. Oli vai? Oli, se oli PewDiePienkin videolla. Miten et oo kuullut? Oli ihan rettiti etusivulla. Kyllä mä tiesin, että siinä on ihan miljooni katsojia. Tai niin, millä se tuntuu, kun sillä videolla on niin paljon näyttöä? On se, kyllä se vähän niin kuin, shokki oli, kun mä kerran sen näin. Se. Klipi. En mä heti edes tiennyt, että sitä on niinku klipattu. Niinku sit mä katsoin katselukertoja, niin wow, mitä helvet. Kun eihän mulla on aika vähän katsojia kuitenkin. Jep. Joku yli sun jo normivideo ehkä 1000 jotain katsojaa, niin sit yhtäkkiä. Onko siis 7 miljoonaksi? Jep, jotain ihan absurdia oikeesti. No. Se oli tosi hauskaa, kun ne ulkomaalaiset oli nähnyt sen 5 sekunnin klipin siitä, mutta sitten ne tuli katsoa sen alkuperäisen videon, ne oli vielä enemmän hämmentyneitä, mitä siinä tapahtuu. Niin, kun ei ymmärrä suomea, mutta sitten joo. Mitä vuokranottaja sanoi, kun teit reijän seinää? No ei se oikein hyvä. Itse asiassa en mä nähnyt sitä vuokranottajaa, mutta laskuhan siitä tuli 2800. Mutta se on maksettu nyt, eli tavallaan ei. Nyt se on niinku case closed. Yeah. Vai miten se sanotaan? Onko talla velaton mies? Joo, mulla ei ole mitään niinku, ei maksuhäiriöitä, paitsi tää pöytä. Maksuhäiriöpöytä pitää niin, olla. Niin. Joo, ei oo mitään niinku, luottotiedot on tallella ja juu, että... No niin. Se on tosiaan Mango joku passu. Mikä oli australialainen? Norjalainen. Miltä maistuu? Tää maistuu ihan mangolle. Katotaas. Mä on aika sillä, hyvää. En oo ikinä pahemmin niinku mangosta piitannut, mutta katotaan. Ehkä tää niinku muuttaa mun mielipiteen mangosta kokonaan. No itse asiassa tää on ihan hyvää mun mielestä. Toi, tässä on selvästi, tässä lukee Mango Passion. Niin tässä on niinku varmaan just passionfruittia kanssa. Mut siis, niin, jos nois jossain juomassa tai kartissa niinku lukee, että se maistuu joltain, niin ei se ikinä maistu siltä. Ei vesimeloni maistu vesimelonille. Ei, se on silleen niinku aina se maku on semmonen vähän niinku esanssinen versio siitä. Miltä tuntuu olla Suomen Stanley Kubrick? No en mä tiedä. Onko Kubrickin muut elokuvat hyviä? Itse asiassa ei, mä en niitä niin paljon. Pelkästään Hohto. Joo, että mitäs muut ootas. No Kellopeli Appelsin, no se on se ihan katsottava, mutta ei ne niin, en mä niin paljon. Ja mä en tosiaan katso leffoja niinku oikeastaan. Mä en leffoja katsoa. Sitten se tärkein kysymys. Milloin tulee Hohdon uudelleen filmatisointi? No ei niin, siitä on jo muuten aikaa. Siitä on yli 10 vuotta. Niin, se olisi kyllä välillä. Se pitäisi tulla silleen... Sydämestä. Niin, eikä väkisi silleen tehdä. Mutta sitten onhan mä aina välillä, mä teen niitä jonkun yhden kohtauksen. Mä ajattelin, että jos niitä tulisi sit enemmän, laittaisi ne sitten nippuun ja siitä. No, sä oot alan asiantuntija, niin mikä on paras ollut? Kyllä Sanders on varmaan. Kyllä. Se on, joo. Mm. Se on samaa aika. Joo, mut sit toi Alekokki on kans ihan hyvää. Sitä mä oon. Ja sit, toi on niin rakas kysymys mulle, että vielä voisi yhden. Ootas, missä se on? Venasma. Otetaan nopeasti. Pitää löytää, tää on tärkeä. Jep, nyt on tärkeä. Tää on tärkeä. Tää on niinku semmonen vähän halpis kalja. Niin tää on ihan hyvä. Joo. Kotimainen. Kotimainen, joo. Näistä halpis kaljoista tämä.
kun Fandelsia on kallista. Niin on. Jep, se on porvari ollut. Niin ei sitä ihan. No, mistä tulee sun kanavan nimi? Siitä on joka, siitä on tosi kauan. Mun mielestä se MR Fixit, siltä tuli semmonen, se kaikki tää sun Kanadassa, niin siltä tuli semmonen video, että Floridassa on tullut lunta. Sitten jotenkin tallahas se, jotenkin se liittyisi siihen, että joo. Tallahassehan on niinku, eikö se ole just Floridassa? Joo, Floridassa. Mä en ole varma, että onko se samassa osavaltiossa, onko se just Floridassa, mutta ainakin siinä niinku tosi lähellä. Siinä ainakin lähellä, oliko joo. Se just Florida. Siinä on niin paljon samoja kirjaimia, niin sit se... Mutta se on kyllä hyvin, se, hyvä semmoinen sanaleikki tallahasseessa, niin, on niin. Hallat. Ja se niinku tulee kielen päältä silleen kivasti silleen, tallahasseessa hallat. Joo, se on. Ja se on niinku ihan oma, sitä ei ole mistään kopioitu, tai palindroni. Että se on ihan oma keksimä. Joo. Mitäs tunnistaako väki sua, kun sä kävelet täällä päin pihalla? No vanhat vanhemmat ei tunnista, mutta nuoriso tunnistaa. Joo. Mitä se, ne tulee huutelemaan tai... No, yleensä selfie. Niinku, kysyy yhteistyötä. Että on ihan kohteliaita. Joo, ei ne mitään, niinku, mitään semmoista... Asiaton. Ei ole seurannut himaa ja yrittänyt kiivetä parvekkeelta sisään. Ei, ei oo. Älä nyt anna ideoita. Niin, ei kyllä ne ihan. Siitä voi päätellä, että aika nuoret on katsojat, niin kuin, katsojat aika nuoria. Mut kun on joskus muuten tullut kauppakassa, jonne niin kuin takaa tulee, hei mä katson sun videoa. Joku keskikäinen nainen. Että kyllä niitä on niitä, sitten niitäkin. Tai ehkä vanhemmat ihmiset ei kehtaa häiritä. Tai niin, jos, niin, se on kans osittain. Se voi olla kans. Sitten pitäisi tietää, minkä väriset pikkuhousut sulla on ja minkä värinen hammashari ja... Okei, okay, no siihen mä voin vastata. Liila. Liila. Tää on yes. Liila hammashari. Yes. Se on nyt tiedossa. Joo. On mulla kolmaskin kuppi, semmonen ihan pieni kuppi, mutta ei... Ois pitänyt tulla sulle kahvikuppeja. Joo, kun ei täällä ei oikein... Käy ketään, niin en mä... Se evoluution mielessä se käy, sit se on eka kerta, kun mulla käy joku niinku... Ei kun niin ja kerran se tatuointityyppi, mut siis tosi niinku, harvinaista, että käy niinku... Koetko olevasi yksinäinen? No kyllähän sitä aika onhan sitä, juu ei sitä käy kieltäminen. Mut netti sit taas kun on jotenkin alkaa jo tottua tähän että netin kautta. Et siellä on kuitenkin se yhteisö. Niin, joo, ja kameralle puhuminen on jotenkin, se tulee jotenkin niin helppo. Niin kuin, voi sanoa, voi puhua niin kuin, mitä. Silleen luontaisesti. Niin. Mikä on lempisanontasi, sananlaskusi, tällä, hetkellä, ennen, tällä hetkellä? Joo, ennen se oli kyllä routa porsaan kotiajaa, mutta nyt se on toi kyllä luonto tikanpojan puuhun ajaa. Se on ihan. Mun lempisanonta on, että paska loppuu sitten, kun suoli on tyhjä. Se on tosi tärkeä. Mä en ois kuullut, toi on joku. Mä keksin sen no itse. Niin, no niin, niin. Joo, no sitten. Esitteleks jos se tallabotin? Totta, pitää näyttää tallabot. Jep. En tiedä, olisiko kuullut. No se on nyt 8 yli, niin se 2 minuutin päästä. Oli semmonen ongelma, tarvittiin herätyskello, mutta sä olit tehnyt kivasti numeroita YouTubeen, että sinne tehtiin niistä semmonen herätyskello-disko. Onkohan se? Se on tollanen bot. Siinä menee 3 minuuttia, että puhuu. Se aina 10 minuutin välein kertoo, että mitä kello on. Okei. Okay. Mistä? Ahaa. Kato, vaikka tän tästä näin, niin mä voin näyttää sen vielä tähän tällä sun videolle. Se on kato, mä kelasin silleen, että kun nukkuu, niin sit voi mennä tonne puheluun, niin se kertoo koko ajan mitä kello on, niin osaa oikeeseen aikaa herätä sitten. Jep. Okei. Okay. Kato, että sulla on äänet täysillä, niin se kuuluu sitten oikein. Yes. Mut joo, se aina herättelee sitten, jos tarvii, jos on nukahtanut puheluun, niin... Noikin on muuten vitsi. En ois arvonnut, että joku nois hyöt. Tää niinku... Yeah. Mä joskus, kun oli semmonen inspiskausi, niin mä ajattelin, että tehdään varmuuden vuoksi jotain tollaset. Joku kaikki numero täällä. Niin. Me laitettiin sitten hyötykäyttöön. Niin. Mut se oli kyllä hyvä se, missä ne kaikki kaupungit luetellaan. Me ollaan niin sitä on. Laitettu silleen, että pistää sen soittolistan soimaan ja sit hurraa aina, kun tulee hyvä kaupunki sieltä. Ai. Jää Toijala! Yes. Valkeakoski!
Tampere, yes. Mitäs millainen upi oli? Milloin sä kuvailisit sitä, että... Se oli kännissä. En mä tiedä. Mut se on varmaan aika normaali upi olla niin, kännissä. Niin no se on sille normaali kyllä. Jep. Mut en tiedä kai sekin sit... En tiedä millainenhan se on sitten. Ei se varmaan paljon puhu mitään, eikä se on vaikka hiljainen varmaan. Pelaa vaan Runescape-päivät pitkät. Niin. Et oliks niin. Se semmonen niinku mitä sä oletit, että se olis niinku... Ainakin, vitsi kun mä olin itekin niin kännissä, että mä en hirveesti... Mutta kyllä se varmaan se aika semmonen oli niinku... Se on kyllä semmonen suuri legenda, sitä pitäisi päästä murrottaa joku päivä. Milloin näyttelijä vaihtuu? Et se on nyt vaihtunut, juu. Nyt kun täällä asun, niin se vaihtuu. Ei ole just oli uusi. Nyt ei ole inspiraatio enää. Näyttelijä jäi sinne... Karkkilaa. Vitsi, se oli huono vaihto. Mut nyt tuli se... Tos kun vähän ryyppäs, niin nyt tuli se yksi toinen näyttelijä taas takaisin. Et se... Montas näyttelijä tässä nyt on? Vissiin, en mä tiedä, kolmeko niitä on. Niin kolme nyt tällä hetkellä ja osa on jäänyt sit edellisiin tuotantokausiin jopa. Jäänyt eläkkeelle. Se on vähän harmi, joo ei. Toi on vähän toi Kalja-näyttelijä, se ei oo semmonen toivo. Se on vähän semmonen, että se ei oo niin, tai mä en oo itse siihen ihan. Tää aluksi on se kiva alku nousukummalla ihan kiva, mutta sit se, ei se loppu välttämättä ole enää kivaa. Käsikirjoitatko sä sun videoita millä tavalla? No ei. Vai onko kaikki vain improvisointia? Silleen aika, joo, en mä hirveesti mitään käsikirjoita. Että sulla on idea, mitä sä kuvaat ja sitten alat vaan kuvaamaan. Niin, joo. Vaikka se, no en mä, no niin, en mä hirveesti kyllä. Vaikkapa se uusi, onko se nyt uusi triojätski, se tuli yhtäkkiä vaan tommonen idea ja sit mä, en mä miettinyt, niinku, se on kiva tehdä tollaista spontaanisti, niinku, ettei hirveesti alkaisi miettiä. Niin, se, silleen, että se tulee heti kun se idea on tuore, niin heti yrittäis mahdollisimman nopeasti tehdä eikä ala. Pysyy se vitsi myös aitona siinä. Niin jotenkin se, niin se tulee silleen... Mä olin tässä videon alussa, Jusu arvioi, että kuinka pitkä sä olet. Jusu arvioi, että sä oot 175 senttiä ennen kuin näki sut. Ahaa, okei, no vähän meni yli. Mutta... 170 olisi ollut. Aika lähellä kuitenkin. Se oli aika lähellä. Mm. On se silleen, kamera meinaa, joo, se on siinä mielessä. Sitä ei osaa ollenkaan kamerassa, no onko siellä 160 vai 2 metrin? Joo, ei. Se yksi tatuointityyppi, ketä oli mun viara. Mä luulin, että se on pitkä, joku sun pituinen, niin se oli muakin lyhyempi. Se oli ihan, siis, kyllä se kamera. Kamerahan. Se on vaikeeta. Se on lyhyille ihmisille hyvä kuvaa noita videoita, se ei erotu siitä. Joo, se on. Tässä alkaa akku pian loppumaan. Juu. Pitää rupea varmaan sen takia ihan lopettelemaan pikkuhiljaa. Semmoset psykoosit. Tunti 17. Nyt on kyllä jo. Nyt on Guendalta kerrakseen. Talla tosiaan sanoi, että se uppaa sen omalle kanavalle semiraakana ton tunnin haastattelun, niin voitte käydä sitten Tallan kanavalta katsomaan sen. Nyt on käyty Tallalla, oltiin siellä tosi pitkään. Tää piippaa, että akku loppuu kohta, mutta oli tosi mukava ja hieno mies, että Tallasta selvästi huomassa siellä tosi syvällisesti mietti, mitä me sanot, tai mitä se niinku sanoi, että se oli ihan päinvastoin kuin toi Sigma Balls, että sen kanssa ei meinannut niinku keretä sanoa yhtään mitään, kun se puhuu koko ajan, mut sit taas Tallan kanssa piti vähän katsoa, ettei puhu päälle, kun siellä on syvälliset analyysit, että mitä diippiä ja filosofista nytten sanotaan. Jep, mutta mukava herrasmies oli ja... Oli. Ja tota, ei kai siinä, tää video varmaan loppuu tähän, koska akku loppuu kamerasta pian, niin... Joo. Hei hei! Hei hei kaikille, hei hei!